omien fiiliksiensä näkemistä jossain ilmiöissä. Että mä asetan itseni jotenkin semmoisen suurempaan mittakaavaan ehkä silloin, kun mä menen sinne luontoon. Se on meidän ihmisten elinehtoja, eläinten elinehtoja. Så det är väldigt viktigt att vi tar hand om den miljö vi har. Ehkä lupaus mulle tarkoittaa sitä, että ne on asioita, mistä pidetään kiinni. Asioissa mennään kohti jotain tiettyä tavoitetta, eikä vaan koeta räpiköidä paikalla. I den verden, vi lever i dag, så er virksomheder også nødt til at gå ind og tage ansvar for miljøet omkring os. Tämä on hyvä juttu. Hukkalämmön talteenotto, aurinkopaneeleiden uusimiset, kierrätysmuovipakkaukset ja raaka-ainepuolella etsitään sellaisia ratkaisuja, mitkä olisi vähemmän kuormittavia ja se palvelee maailman hyvinvointia. Säga så här att alla kan ju inte göra allt, men alla kan göra något. Lupaus on meidän sijoitus tulevaisuuteen ja työkalu vaikuttaa siihen, mitä me halutaan jättää tuleville sukupolville. Heldigvis er vi kommet derhen, hvor det er værdi i stedet for kun pris. Sisälle! Tavallaan ollaan moneen muuhun toimijaan verrattuna aika pieni, mutta se ei estä meitä ottamasta semmoista isompaa jalansijaa jotenkin edelläkävijänä.